Ootte te niin hulluja, että ihmistä ei ole. Puhdistamisen tarkoituksena on edistää hevosen ihon toimintaa ja täten parantaa yleisvointia, torjua ihotauteja ja syöpäläisiä sekä saada hevosen karvasileäksi ja kiiltäväksi. Sekä saada hevosen karvasileäksi ja kiiltäväksi. Puhdistaminen aloitetaan vasemmalta puolelta. Ensin puhdistetaan kaula, sitten rintaat, vartalo, jalat. Sitten puhdistetaan hevosen oikea puoli samassa järjestyksessä. Puhdistuksen kestäessä on hevosen kaikki ruumiinosat huolellisesti tarkastettava. Puhdistuksen kestäessä on hevosen kaikki ruumiinosat huolellisesti tarkastettava.